Kisa katsoma. Tämä on Kisa katsoma. Tervetuloa urheilun sisäpiiriin. Minä olen Jari Korttila. Tervetuloa jälleen Kisakatsomon pariin. Tällä kertaa meillä on teille isoja uutisia, sillä Kisakatsomo vuoden alusta 10 ensimmäistä jaksoa, ne siirtyvät uudelle jakelualustalle ja se alusta on aika mahtava. Niin, C-More ja MTV Katsomoa. Kyllä, siellä näette Kisakatsomoa 10 jaksoa yleisurheilua. Me menemme sinne, missä yleisurheilun tulokset tehdään. Me menemme sinne harjoitussalille, me menemme yleisurheilijoiden niin sanotusti iholle. Me menemme katsomaan, miten ne tulokset tehdään ja missä luodaan se pohja, jolla sitten taistellaan ensi kesänä MM-kisossa mitalleista. Niin, mielenkiintoinen vuosi tulossa, kun katsotaan taaksepäin. Kaikki tietävät, miten hienosti suomalainen yleisurheilu pärjäsi EM-kilpailussa ja myös MM-kilpailussa. Eli todella odotamme sitä. Ja hei, käydään myös hallikisat välissä. Kyllä, ja me olemme myös niissä hallikisoissa mukana. Tätä kaikkia, ja siitä sitten kerromme teille lisää. Voitte ottaa yhteyttä, meillä tulee ohjelman lopussa tuonne nuo sähköpostiosoitteet, niin sinne vaan yhteyttä kisajärjestäjät ja muut halukkaat, jotka haluatte olla mukana tekemässä suomalaista historiaa ja yleisurheiluhistoriaa myös täällä TV:n puolella ja eri jakelukanavissa. Suomalaisen kestävyysjuoksulla meni aika lailla mahtavasti. Jos nyt lasketaan se 3 000 esteet kestävyysjuoksuksi, jota sitten varmaan myös on, sieltä tuli Euroopan mestaruus. Ja näyttää, että näillä keskimatkoilla ainakin mennään erittäin hyvä ja tulevaisuus on hyvä. Sitten niillä pitkillä matkoilla siellä ollaan vielä vähän jäljessä. Niin kyllä se näin on. Tietysti Topi Raitasen hieno Euroopan mestaruus kruunasi viime vuoden kestävyysjuoksun osalta. Ja tietenkin sitten, jos otetaan vielä keskimatkoja mukaan siihen 800 metriä tonni vitosta, sieltä Evelina Määttänen, otetaan Saara Kuivisto, Joonas Rinnettä, niin siellä on ihan hyviä aihioita myös vähän isompaan menestykseen tulevaisuudessa. Mutta sitten kun mennään vitoselle ja kympille, niin näkymät eivät ole yhtä valoisat, vaikka sielläkin valoa vähän pilkahtelee. Niin onko se vähän silleen, että vitonen kymppi, niin sulla tarvii olla pikkasen kokemusta. Eli kun nyt ajatellaan, meillä on siellä itse asiassa 3 sellaista nuorta kaveria, 2000-luvulla syntynyttä kaveria, niin, jotka nyt on lähestymässä pikkuhiljaa huippua, niin ei voi olettaa, että he ihan heti siellä olisivat. Niin, kestävyysjuoksu, jos me ajatellaan vitosta ja kymppiä tässä tapauksessa ratajuoksuissa, niin sun ei välttämättä tarvitse olla maailman lahjakkain, ja silti sä voit nousta ihan kansainväliselle tasolle, koska siellä se, että sä teet pitkäjänteisesti, nousujohteisesti oikeaa työtä ja uskot siihen omaan tekemiseen ja sulla on hyviä sparreja, sulla on hyvää valmennusta ja muuta ympärillä, niin se on täysin mahdollista, mutta se ei tapahdu yleensä vuodessa tai kahdessa, puhutaan mieluummin 8 tai 10 vuotta. Joo, se on totta ja täällä nyt jo hytistää vähän Mikan kanssa ulkona. Rupee tulee pakkaset ja tämä tienpinta jäätyy, liukastuu. Tämä ei ehkä ole se kaikkein paras harjoittelupaikka suomalaiselle kestävyysjuoksijalle. No ei, tiettyä rajaa asti ja varsinkin syksyllähän Suomi on hieno paikka. On värikästä luonnossa, on kohtuullisen yleensä hyvät kelit, niin on niin kuin hyvä tehdä sitä, ihan sitä peruskuntoa, ihan niin, kuin niin sanotusti PK1, mutta kyllä sen jälkeen sitten niin kuin on hyvä lähteä vähän lämpöisempiin, varsinkin kun ne vauhdit rupeaa kasvamaan ja sitten kun pitää palautua vielä niistä kovista harjoituksista, niin kyllä se lämpö on sitten taas niin kuin hyvin ratkaiseva tekijä siinä, jos aiot kestävyysjuoksussakin kehittyä. Joo, koska määrää on vedettävä ja jos sä palaudu, eli toisaalta se lämpö auttaa sitä lihaksistoa palautuu huomattavasti nopeammin kuin kylmä, niin kyllä silloin on oltava etelässä. Tapasin mielenkiintoisen kaverin Mustafa Muusen, suomalainen kestävyysjuoksija. Hän harjoittelee Etiopiassa, talvet on nyt pikkuhiljaa lähdössä sinne, käy tuolla MM-maastojen kautta, oliko se hetkinen Euroopan mestaruuskilpailu, kyllä joo, sekoitin kesän MM-kisoi, Euroopan mestaruuskisoi maastojen kautta ja sieltä sitten Etiopiaan harjoittelemaan kovaa seuraa ja tuo Muusen tarina on aika mielenkiintoinen, säkin tiedät siitä, niin eikö aika jännä, että suomalainen kestävyysjuoksija pääsee tuollaiseen paikkaan harjoittelemaan ja sitten tuollaisten kavereiden kanssa? Kyllä. Se ei onnistu kaikilta ja kyllä tässä niin kuin Muusellakin on ollut tavallaan tuuria matkassa, mutta ennen kaikkea iso määrä innokkuutta ja sitä, että tekee, yrittää avata ovia, tavata oikeita ihmisiä, saada oikea valmentaja taustalla, jolla on suhteita,
sitten sitä kautta löytää oikeita ihmisiä, joilla on sitten saa suhteita eteenpäin. Ja sitten, no, hei, aikamoinen paketti on pojalla tällä hetkellä kasassa ja tuloksia rupeaa tulemaan, että kuitenkin 14.02 tänä vuonna 5 tonnia, eli ollaan lähestymässä sitä niin sanottua 5 tonnin juoksijan rajaa, eli päästään alle 14 ja siitä sitä sekuntia kerrallaan pois. Vuosia on edessä ja mikä sitten lopulla onkaan Mustaven niin kuin se lopullinen matka, onko se 5, 10 vai sitten kenties puolimaratoni, maratoni. Aika näyttää, aika on nuori mies kyseessä. Kyllä, mennään kuuntelemaan mitä hän kertoi tuosta varsin ihmeellisestä taustasta. Mustafa Musse, nyt on taas se aika vuodesta, jolloin saat siivet selkään ja lähdet kohti ulkomaita. Mikä on tästä eteenpäin suunnitelma? No, suunnilmana olisi nyt pari viikon päästä lähteä Ranskaa korkealle reenaamaan kohti EM-maastoja ja sen jälkeen otetaan vähän isommat siivet ja lähdetään tuonne Afrikkaan treenaamaan kohti ensi kautta ja pitkäksi aikaa taas, että siellä ollaan sitten joulukuusta sitten ensi kevääseen. Aika mielenkiintoinen, mutta täytyy sanoa, että ehkä juuri se tie, mitä suomalaisen kestävyysjuoksijan kannattaakin kulkea, eli lähdet harjoittelemaan huippuryhmän mukana. Joo, ilman muuta, että siinä on kaksi asiaa, nimenomaan se, että pääsee treenaamaan tämänhetkisten maailman parhaiten kanssa ja nimenomaan siellä korkealla ohuessa ilmanalassa. Ja ne kaksi kun yhdistyy, niin se on se millä tämä suomalainen kestävyysjuoksu saadaan takaisin sinne, minne se kuuluukin. Joo, siitähän saatiin jo EM-kisoissa aika hyviä näyttöjä esteissä. Ja mitä luulet, kuinka innoittava tekijä esimerkiksi sulle itsellesi oli se, että sieltä tuli kulta? No ilman muuta se on hieno juttu, että Topin kun vielä tunnetaan ja tietää hänet ja kuinka kova työntekijä hän on ja tunnollinen ja niin edelleen poispäin, niin kyllä se myöskin sitten kertoo sen, että kyllä työntekijä palkitaan, että se on hyvä esimerkki siitä, että ja nyt kun vielä tämän ikäisenä näkee tuommoisen Euroopan mestaruuden ja Keskisalon Euroopan mestaruus oli semmoinen, mitä katsottiin YouTubesta, mutta nyt katsottiin niin kuin livenä, niin se on se, mä uskon, että tämä oli niin kuin ensimmäinen steppi siihen, että se suomalainen kestävyysjuoksu meni eteenpäin ja seuraavat vuodet tulee olemaan kultaisia. Joo, mutta helppoahan se ei tietenkään ole, sä tiedät sen itsekin, niin kuin sanoit, niin puoleksi vuodeksi suurin piirtein lähdet itse Etiopiaa harjoittelemaan, eli se vaatii myös sitten vähän niin kuin uhrauksia. Joo, ilman muuta, ja etenkin nyt kun vähän niin kuin se huippu on niin kova nykypäivänä, niin se vaatii niitä uhrauksia, ja nimenomaan pitää tehdä jotain eri tavalla, ja lähteä pois mukavuusalueelta, ja nyt se on sitten sitä, että lähdetään sinne Etiopiaan, ja katsotaan miten maailman parhaat treenaa, että ei se maailman huippu ole niin kaukana kuin Suomessa luullaan. Niin onko se tämä Mo Farahin tavallaan perustama valmennusrinki jo lähdetty? Joo, jolla porukka, millä ollaan nyt treenattu, missä mä oon ollut mukana pari vuotta, ja se on ollut nyt noin 4 vuotta koossa. Että hän aikoinaan halusi perustaa semmoisen ryhmän, kun hänen uransa oli vähän niin kuin loppuvaiheilla siihen, että hän voisi innostaa mahdollisimman paljon nuoria siihen, että, ja näyttää omalla esimerkillään sen, että kova työ aina palkitaan. Kuinka paljon erilaista harjoittelua on siellä korkealla kuin merenpinnan tasolla? No sanotaan näin, että ensimmäinen pari viikkoa niin se on aikamoista semmoista niin kuin kevennettyä harjoittelua, mutta sen jälkeen se lähentelee aika paljon sitä samaa, mitä täällä merenpinnan tasollakin. Tietysti se, että ei niihin samoihin vauhteihin tietysti pääse, kun ei sitä happea ole ilmassa, mutta samalla niin kuin meiningillä mennään ja kovaa pitää treenata, että siihen se kaikki perustuu. Millaisen edun se antaa niille urheilijoille, jotka asuvat siellä ja ovat tavallaan tottuneet siihen lapsessa pitää? Onhan se ihan älytön etu ja se on se varmaan se salaisuus, miksi maailman huipulla on niinku afrikkalaisia tosi paljon, koska ne on siellä korkealla syntynyt, mutta se ei ole todellakaan syy, etteikö suomalainen, ketä täällä on kasvanut ja syntynyt, voisi tehdä samoja asioita. Sitten meillä on vaan niinku työtä tehtävänä ja matkaa kurottavana ja se vaan pitää tehdä ja mennä ja jossain kohtaa se niin kuin heidänkin maksimihyöty, mitä he sieltä saa, niin se on niin minimalistinen, että meilläkin on mahdollisuus saada se kiinni. Joo, ja toi asenne kyllä tuntuu ihan oikealta, mikä sulla on. Joo, mä oon aina sanonut, että et mun minimitavoitteet tälle uralle on nimenomaan rikkoa ne Suomen ennätykset. Ja nyt pari vuoteen, kun siellä korkealla päässyt treenaamaan maailman parhaiten kanssa, niin on päässyt pitkälle ja nähnyt sen, että se ei ole mitään muuta kuin kovaa työtä. Ja tässä kun on ollut matkaa kurottavana, niin on antanut kaiken ihan sydämen pohjalta saakka, että et sitä tulostakin tulee ja kyllä seuraavat vuodet tulee näyttää. Niin kun ajatellaan
viime keväänä sä voitit 10 maastojuoksun Suomen mestaruuden. Nyt lähdet EM-kisoihin maastoihin. Mitä me voidaan odottaa sieltä? No, katsotaan. Tällä hetkellä mä oon Suomen paras maastojuoksija pitkällä matkalla, niin se tietysti, ja vielä kun on junnusarja edessä, että täällä se olisi yleisessä sarjassa voitto tuli, niin ilman muuta tullaan näkemään. Mä oon tosi hyvä, itteni on nähnyt hyvänä maastojuoksijana, niin jos kaikki menee nyt putkeen, niin sieltä tulee semmoinen varmaan paras sijoitus, mitä pitkään on suomalaisille tullut. Onko etukäteen tiedossa, minkälainen se on se rata? Ei ole mitään tietoa. Ainoa tieto, mitä noista kisoissa on se, että meillä on tosi kova joukkue tänä vuonna. On Mika Kotiranta ja Emil Helander ja on minä. Mitä nyt tietysti vielä valittu, mutta vähän voi ennakoida, että millainen joukkue tulee. Niin se ei ole pelkästään, niin kyllä se on minimi se, että me tullaan joukkueen mitalinkaan takaisin sieltä. Onko se niin, että siinä kuitenkin, tai sanoit, että tiedä, mutta joskushan siellä on ollut tämmöisiä heinäpaaleja ja muita, mitä on pitänyt ryömiä suurin piirtein yli, niin onko se nyt ihan juoksumaasto, sanotaan näin? Joo, kyllä mä uskon, että joo, nimenomaan. Mä oon kerran ollut EM-maastossa vuonna 2018, Junnu EM-maastossa oli ja Junnu matkalla, ja, niin silloin se oli just semmoinen, että se oli tosi mutanen ja aika erilainen, mitä Suomessa on todettu, niin kuin normaalisti on nähty, mutta aika samanlaista varmaan tänäkin vuonna, että Italiassa kun on ja siellä on varmaan tosi lämmintä, niin se rata voi olla vähän niin kuin kuivempi, mutta ei se helppo tule ole. Joo, ei varmaan. Mietitään vielä ensi kesää. Siellä on MM-kilpailut. MM-rajat on tosi kovia, mutta sehän on tämä niin sanottu ranking-systeemi, jolla sinne käytännössä mennään sisälle, niin kummitteleekö jo mielissä? Kyllä mun tavoite on ensi vuonna ilman muuta on, meillä on nuorten alle 2-3 EM-kisat, mihin mä vielä menen, ja se on niinku viimeinen vuosi junnusarjoissa, niin kyllä mä niinku kaikki katseet pistän siihen sitten vielä ensi vuonna, mutta sitten 2024, niin siellä kummittelee Pariisi ja siellä on EM-kisat ja on olympialaiset, niin ei voi ikinä tietää, että mihin ne siivet kantaa. Joo, ja siihen on se pari vuotta, ja kun mietitään niin kuin tätä prosessia, niin silloinhan niitä tuloksia sitten jo rupeaa tulemaan. Niin, ilman muuta, että kyllä mä uskon, että seuraavat pari vuotta nimenomaan mun uralla tulee olla aika käänteen tekeviä, että ne näyttää sen, että onko musta siihen huippuun oikeasti, ja silloin tullaan näkemään se, että mihin ne siivet kantaa, ja ne on sitten semmosia, että ne näyttää sen nimenomaan sen kovuuden, että onko niin kuin se taso, riittääkö se sinne, ja mihin se riittää. Joo, jos ajatellaan noita sun ennätyksiä ja niiden pudottamista, niin olisiko se realistista ajatella, että 0,5 minuuttia vuodessa niin saisi irti vitosella ja kympillä vielä vähän enemmän? No kyllä kympillä enemmän, mutta kyllä mä uskallan tässä näillä puheilla luvata, että kyllä se vitosella ensi vuonna on se about-tierallaan 0,5 minuuttia, mitä mä lähden omaksi tavoitteeksi on laittanut se, että se tippuisi, ja nyt se on tippunut vuosi vuodelta, ja pari vuotta sitten se oli 15,40, tänä vuonna se oli, viime vuonna se oli 14,30, tänä vuonna se oli 14,02, niin miksei ensi vuonna 13,30? Siitä tähdätään, pidetään tämä mielessä ja hyvää matkaa sinne Afrikkaan. Kiitos paljon. Kiitos. No niin, Mika, Muuse kertoi siinä näistä omista metodeistaan, tavoitteistaan ja siitä, miten hän on päässyt harjoittelemaan. Onko se niin, että suomalainen kestävyys, jos nyt muistellaan Vireiniä, Vireini lähti yhtäkkiä kuukaudeksi harjoittelemaan jonnekin Meksikoon tai Väätäinen. He olivat talvella siellä käytännössä niin monta kuukautta, niin onko se juttu, mitä pitää tehdä, mitä pitää vähän niin uhrata, ja mitä taas, onko Topi tehnyt sillä tavalla, Raitanen? Kyllä se, onko se sitten uhrautumista tai panostamista, mutta kyllä se olosuhde on haettava, kun Suomessa kuitenkin on aika kehnot olosuhteet talvisaikaan. Toki Suomessa voi harjoitella, mutta sitten kun ruvetaan sitä määrää latomaan oikein kunnolla, niin ei ole hyvä liukastella lenkkipoluilla, mitkä on jäisiä, tai vetää millään nastoilla. Ei se ole sama asia, kuitenkin pitää vähän varoa. Ja sitten toisaalta myös todellakin se, että kun sä reenaat paljon kovaa, niin palautuminen siitä, niin se lämpö tekee kutaa. Ja sitten myös se, että saat pois niistä omista kuvioista, niin kun ei tule tavallaan paineita ulkoa päin. Ei tarvi juosta siellä sun täällä, vaan se, että sä oot siellä leirillä, niin sulla on ainut tehtävä on se, että syö, harjoittele, lepää, syö, harjoittele, lepää, ja sitä rinkiä vaan pyöritetään riittävän kauan ja vähitellen nostetaan tehoja ja vauhteja, ja sit sitä rupeaa tulemaan radallakin vauhtia.
Joo, ja ilmeisen tärkeää on se, Suomessa on vähän niin kuin se, että on kiva lähteä taloilla leirille, olla viikko siellä ja tulla takaisin, niin eihän se viikko mihinkään riitä. Että kyllähän siellä kuukausi vähintään oltava. No, omasta kokemuksesta vuosien varrelta, niin kyllä se kuitenkin se kuukausi on semmoinen aika, että siinä kerkee oikeasti harjoittelemaan ja kerkee tekemään myös palautumisjaksoa sen kuukauden sisällä siellä lämpösessä. Rakentaa tavallaan pari, tai yleensä rakennetaan pari jaksoa, että tehdään semmoinen muutaman päivän totuttelu, riippuen vähän, että mennäänkö aikaeroihin tai mennäänkö korkealle niin edespäin. Muutaman päivän totuttelu, sitten pystytään viikko reenaamaan kohtuullisen kovaa, mitä halutaankaan sitten tehdä. Sitten muutama päivä vähän helpompaa, sitten taas vedetään viikko tai reilu viikko vähän kovempaa ja palaudutaan vähän ja sitten tullaan kotiin pesemään pyykkiä. Joo, ja sanotaanko, että kerro mulle, minkä takia urheilijat menee etelään tekemään punttitreenejä sinne sisälle. Se on kyllä erittäin hyvä kysymys. Toki sitäkin pitää tehdä, mutta se ei saisi olla niin kuin kovinkaan merkittävässä roolissa, jos ei ole painonnostaja. Sitten on eri asia, jos on painonnostaja tai voimannostaja. Mutta kyllä mä itse näen niin kuin sillä tavalla, että se lajiharjoittelu on se tärkeä juttu hyvissä olosuhteissa, hyvien treenikumppanien kanssa, hyvässä ilmapiirissä. Ja sitten sitä voimaa ja muuta ominaisuutta tehdään tavallaan sen ehdoilla, että miten on kun tehty hyvää tekniikkaa, niin välillä pitää tietysti tehdä fysiikkaa, että se fysiikka pysyy siellä, mutta en mä näe kyllä järkevänä sitä, että mennään fysiikkaa treenaamaan jonnekin. Sitä voi treenata kyllä kotonakin. Kyllä, punttisaja löytyy täältä. Saattaa olla, että me näiden 10 jakson aikana, jotka tullaan keväällä tai tuossa vuoden alkuvuoden puolella esittelemään heti vuoden alusta itse asiassa näillä kanavilla, niin käymme myös sitten jollain leirillä, on se sitten kotimaassa tai ulkomailla. Olemme myös kilpailuissa mukana, koska tammikuusta maaliskuuhun on tuo hallikilpailukausi. Näytämme kilpailuja. Ja luomme tietysti katsausta siihen, että millä tavalla mennään kohti kesää ja Unkarin MM-kisoja. Niistä tulee todella mielenkiintoista. Mitä sä veikkaisit, mikä nyt toi hallikausi alkaa, olemme myös kansainvälisissä hallikisoissa mukana, niin mitä hallikaudelta voi odottaa? No, se on mielenkiintoinen kysymys. Sanotaan näin, että ehkä kannattaa vähän toppuutella. Eli se, että vaikka meillä oli loistava kesä, ja erityisesti EM-kilpailut, niin se ei tarkoita automaattisesti sitä, että me tullaan saavuttamaan 4 mitalia halleista tai että kaikki urheilijat tekevät parempia tuloksia kuin viime vuonna. Urheilu on aaltoliikettä. Nyt ollaan oltu hyvin aallonharjalla viime kesänä. En toivo toki, että tulee mitään niin kuin pohjanoterausta, mutta se, että kun me mennään nyt vaikka sitten sinne kesälle MM-kilpailuihin, ne on kuitenkin MM-kilpailut. Meidän pitää siinä peilata enemmän sitä, että mitä tapahtui Oregonissa tänä vuonna, kuin sitä, että mitä tapahtui Münchenissä EM-kilpailuissa. Joo, ja hallissa voidaan odottaa tietysti mielenkiinnolla myös niiltä urheilijoilta tavallaan sitä potkua ylöspäin, jotka ehkä vähän epäonnistuivat, jos näin nyt voi sanoa, niin kesällä. Eli kyllä esimerkiksi Christian Pullilta niin odotan taas nousua sinne reippaasti yli 8 metrin kerhoon. Ja miksei naisten korkeudessakin siirtymistä sinne 195 ja 2 metrin välille näissä tuloksissa. Niin siinähän meillä on sitten semmoisia ihan kovia tuloksia. Kyllä. Ja se mikä pitää tietysti muistaa, kun me pelataan siihen EM-kilpailuun Müncheniin ja mietitään hallikautta, niin tavallaan halleista on pois 2 meidän menestyjää, eli Raitanen ja Etelätalo. Se on ihan totta, joo, heitossa näin on. Mutta mielenkiinnolla odotamme sitä. Kisakatsomo palaa jälleen tuossa reilun viikon kuluttua seuraanne. Nyt kiitoksia tästä, Mika. Kiitos oikein paljon. Kisakatsomo. Tämä on Kisakatsomo. Tervetuloa urheilun sisäpiiriin. Minä olen Jari Korttu.